Terve vaan teille. Täällä taas on uusissa 699. Tai no, puhutellaan minusta vaan pelkkänä uusiksena, niin ei tarvitse tulla kahvimista, mutta nimiäksä, että erikseen. No joo, taas Civilization 5 pelaillaan. Eikä nyt mitään uutta. Olen kuullut sitä leffaa viimeiset pari päivää, niin jos se vielä kerennyt pelaamaan nyt. Mä itsekin vähän tässä kohtaa vähän ulapalla, missä mennään, mutta teen on jotain järkeviä päätöksiä nyt tässä vielä tämän päivän aikana. Juu, koetaan nyt edelleen vaikka seuraavalle aikakaudelle, jos kerätään tässä reilussa 10 minuutissa. Noin 15 minuutissa. Tää riippuu vähän. Että miten tää etenee tästä. Joo. Kuvaukset on mennyt ihan mallikkaasti. Nyt on vaan ainoa pulma se, että miten me voidaan muokata MTS-tiedostoa. Hiukkasen hankalaa, mutta ei voi minkään. Kai se siitä sitten sujuu ja lähtee toimimaan oikein. Nyt ei tässä mikään kiire ole. Jälkituotolle luottiin sellainen pari kuukauttakin, jos tarve vaatii. Sitä saa sitten odottaa. Me jouduttiin kyselemään aluksi muun muassa Teostomafialta, koska meillä on hyvät suunnitelmat tähän leffaan, tehdä muun muassa omaa musiikkia, mutta eipä se tietenkään sitten. Sitten vielä miettii, miten se saadaan soimaan, koska se luultavasti tulee maksamaan ihan saatanan paljon, että voidaan käyttää tai tehdä niinku cover-biisi eräästä tunnetusta kappaleesta. En sitä sille enempää mainosta, mutta vaikea tulee olemaan, vaikea tulee olemaan. Tästä pelistä mä en oikein tiedä. Tää on vähän tällaista. The press is the best instrument for enlightening the mind of man and improving him as a rational, moral and social being. Niin, että siis en oo ihan sata varma, mitä tässä nyt kannattaisi, tai mitä me yritetään tehdä tässä. Ehkä niin, koitetaan päästä aikanaan tonne gunpowderiin tehdä spyki, ei ku vittu. Laitetaan pankki, me tarvitaan rahaa. Joo. No, kivasti. Tää tulee olemaan vähän tästä. Ehkä hitaanlaista, mutta sille nyt ei maa minkään. Kyllä me tästä päästä eteen. Mitäs se on vittu noin paljon? Vittu se varmaan toi Alexander suuri. Alexanderi suuri. Onko sille yleensä on noin se on vittu alussa yleensä 8 kaupunkia ja muutenkin sillä älyttömästi sotilaita. No, meillä on sen verran rahaa, että voitais ostaa tänne. Joo, tehdään näin, että ostetaan Settleri. Taas kerran. Ei se haittaa, mutta eikä siitä sille sinänsä ole mitään tappiollista, mutta siis ainakin saadaan Settleri tehty. Vittu. Eiku vittu. Mulla on vain yksi tollanen, siis yksi rauta. Ja crossbowmeni. Siihen ei kulu yhtä, tai siihen ei kulu. Shikuinin tlenon timitsilja, noso shikuinin tlenon mopan panos. Niin siihen ei siis kulu yhtään noita resursseja siihen. Tarkoittaa sitä, että nää voitais päivittää tässä vaiheessa. Archery. Missäs meillä on se rakoppa? Täällähän meillä on kaupunki. Joo. No. Voitais tehdä tohon kaupunki. Se on hyvä kohta. Tää 11 ja... Niin, joo. Kaikki muistaa, että siis ei voi stackia noita jyritsejä niinku aikaisemmissa peleissä. Kun silloin tulee, että julpettuja 100 jyritsejä stackia, jolla sitten voi
Mä oon yötä kerran ja ups. Mitä? Siis niinku, että hyökkää PDP:n kimppuun. Ei mä oon hyökännyt muuta kuin Helsingin kimppuun. Siitä on vittu aikaa. Voi vitu vittu. No, onhan se toiminnassa. Joo. Juu, voisin tänne Helsinkiä yrittää koettaa miehittää, mutta ei nyt vielä millään kiireellä. Mutta aikanaan sitten. Where do you? Hieno kaupunki. Mennäkö taas sinne vaikka tota... Poliisihan nopeammin. Äsken multa saatu kyllä, mutta rakensin ton kaupungin, niin sitten menee vähän pitempään. Would you be interested in a trade agreement with England? No sulle ei paljon tosi kiva. En mä halua. Take yourself here. Ja jatka tätä suomen kielellä. Teki mieli vaan puhua vähän englantia väliin. Gelin pazarlığa tutuşalım. Hoşunuza gider mi? Joo. Mulla on tosi kivoja. Antti se vaatittu rahaa. No ei ole kyllä miksi, mutta mä en vaan halua sotaan kasen kanssa. Yeah. Tosi kiva. Saadaan 25% tosta määrästä pois. Sitten se sille ihan kiva, saadaan kultaa aika nopeammin. Nyt huomaa, että ei voida palata kulttuuristi, koska tuossa 34 vuorolla olisi seuraava kulttuuri poliisiin. Tai siis niin kulttuuri. Se kuitenkin te ymmärrätte. Eikä se on saatana kauan. Me ollaan mennyt viime pelissä, tai kulttuuripelissä Roomaan laimiissa. Ja alle 10 meni siis aina loppuvaiheessa per tollanen. Se on helppo voittaa, mutta siis on vaikea voittaa sitä, mutta se on kiva. Oh yeah, great person. Just saatiin tää tuolla, missä toi. Katsotaan aloittaa tuolla. Reproduction ja yksi vuoro. Saadaan sitten vähän kulttuuriakin.
ja ilmainen tiede, kun saadaan tois ilman tai ilmainen scientist sen kautta saasten. Things always seem fairer when we look back at them. And it is out of that inaccessible tower of the past that longing leans and beckons. Joo. Tölkkiä. Muutaan tölkkiä. Siinä se on. Ajan tätä mä en tiennytkään, että voit jättää sen akatemian rakentaa tähän ruutuun. En mun mielestä. Otetaan tois Discover Technology. Otetaan tietenkin se kalleinen, eli otetaan acoustic. Their rising all at once was as the sound of thunder, heard remote. Ja niin, nyt tervetuloa. In the country of the blind, the one-eyed man is king. Uudelle ajolle, Renaissancelle. Varokaa heikkoa jäätä. Ja ruokaa. Tähän menee hyvin, se on pankki, mutta sitten niinku pankki. Otetaan seuraavaksi. Happiness. A good bank account, a good cook, and a good digestion. Onnellisuus. Hyvä pankkitili, hyvä kokki ja hyvä ruokaa. Ruokaa. Fysiikka. Dreputsetteri. Joo, se on kiva. Tämä makea tekee. Tekee yli 50 makea. Enemmän kuin muuta. Joo, vielä tuonne pastille. Nyt saadaan. Näitä. Suurussa ja ruokaa. Mä en tiedä siis yhtään vielä siitä leffasta, että voidaanko me laittaa sitten YouTubeen, jos me saadaan levitysoikeus. Tai jos me voidaan tehdä se kappale. Siis ei ole vielä mitään hajoa, mutta siis huomenna laulaa siihen sovittu ja kaikki tästä mukavaa. Se siitä tulisi ja saadaan loistava, jos me saadaan se kappale siihen, mutta ei se nyt ole niin pakollista. Hei, toi on hieno. Kaupunki rakentuu tonne puolelle. Tota, jokea. Ihan hieno. Ihan netti. Kiinnitin huomiota vaan aikaisemmin. Varmaan toikin sitten, kun se taas... Ei toimi siinkään. No, ei minkään voi sille. Te saluto. Augustus sum imperator et pontifex maximus Romae. Si tu es Romae amicus, es gratus. Niin taisi sanoa siis ton saman varmaan, että terve minä olen Augustus. Empari. Siis niinku tää on niin kuitenkin vittu Rooma hallitsija sellainen, jolla on vitusti kylpää ja hunaa. Missäkään se muuten on. Mulla on mitään hajua. Ei voi täyttää mitään enää. No, ei voi mitään. Antaa olla. Ei kiinnosta. Gelin pazarlığa tutuşalım. Hoşunuza gider mi? No niin. Sanotaan ei ottomaaneille. Ja sanotaan hyvää jatkoa. Joyfully to the breeze, Royal Odysseus spread his sail. And with his rudder, skillfully he steered. No niin, nyt ihan sen vuoksi, ettei me yliaikaa sanoa teille heippa hei, moi.